Jos sais kerran. Jos sais kerran. Sais kerran. Täytyy onnistua. Täytyy onnistua. Nyt se tulee. Nyt se tulee. Se tulee. Hei, kuultu hetkinen. Tästä ensin omat tekstiilit humps ja sitten neidin pusero noin ja liivit noin ja sitten... Tuli tässä keksittyä semmonen pilleri, jolla on nyt niinku vähän menossa tämmöiselle talvilomakokeilumatkalle. Ja olis muuten vähän kiire. Anna mennä ohi vaan, joo. Mennään. Jos sais kerran reissulla. Joo, sais. Joo. Kake, lukuksaa perhana. Sieltä tulee taksi nyt ja lujaa. Niin. Poliisi. Ei Voihan kai. Persilja. Anna mennä vaan. Älä pysäytä, minä maksan. No nyt se tulee perään. Kaasua! Anna painaa vaan! Liikkuvasta poliisista päivää. Ei kai tätä ole rekisteröity lentokoneeksi. Ei tietenkään. No sittenhän tällä on lentäminen kielletty. Eihän tässä nyt niin lujaa tultu ja asiakkaalla on kiinni. Jaa, mutta se ei edellytä silti rajoituksia rikkomaan. Lättäjalka. Mitä tuli sanotuksi? Lättäjalka. Jaa, kun on noin kauniit silmät ja kaunis tukka ja kiharat, niin saahan sitä sanoa vaikka miksi, ettei se... Kävihän me tällä tavalla tarkoittanut. Minä jatkan tästä nyt matkaani, kävelen. Tässä on raha, pysäytä mittari. Näkemiin. Ja nyt tuli kiire. Nakuttaa. Oi. Päivä. Kurssimme aluksi esittelen teille luennoitsijamme psykofysiatri Reima Raitismieli Rautakunnon. Hän on alansa ehdottoman pätevä asiantuntija ja kolminkertainen kunniatohtori. Ole hyvä, Reimo. Kiitos. Minua ilahduttaa nähdä edessäni näin paljon terveitä, kauniita ihmisiä. Nythän on niin, että terveeltä ihmiseltä, tervettä ihmistä, terve ihminen ei kiinnosta lääkäriä, ei apteekkaria, ei edes puoskaria. Terveeltä ihmiseltä ei voi yhtään vikaa löytää. Mutta meitä terve ihminen kiinnostaa. Me opetamme teille oikeita ruokailutottumuksia ja elämäntapoja niin, että hän myös pysyisi terveenä ja vitaalina. Me neuvomme häntä syömään oikein, juomaan oikein, naiset ja miehet. Noniin, mikä on aakkosten ensimmäinen kirjain? A!
Aivan oikein, aivan oikein. Aastahan se alkaa ja meidän aamme on paasto. Anteeksi häiriö, mutta herra Tossavaista pyydetään puhelimeen. Äiti soittaa. Tarkoituksena on puhdistaa elimistö kaikesta paaston avulla. Silloin ei luonnollisestikaan syödä mitään, mutta juomata ei tarvitse olla. Tavallisesti paastojuomana käytetään teetä tai mehua, mutta meillä on ylivoimaisesti parempi vaihtoehto. Ja se on tässä näin. Tässä. Katsokaa kaikki. Tämä kannu sisältää kuuluisaa terveysvettämme, elämän eliksiiriä. Katsokaa sen kristallin kirkasta puhtautta. Nyt siirrymme ihmisen sielun, psyyken, hengen puoleen. Ihmisessähän psyykinen ja fyysinen puoli kulkevat ikään kuin käsi kädessä. Ylös, alas, ylös, alas. Johtaja! Hauvista. Hyvä. Ja 12 kertaa. Jaha, professori. Minä olen keskikehon rakentaja. Jatkakaa vaan. Kiitos. Oikein hyvä. Jatkakaa vaan samaa tyyliä. Anteeksi, mutta saisinko minäkin tuota? Toinen puoli. Professori, toinen puoli. Kiitos. Anteeksi, että häiritsen. Niin. Mutta tehän olette professori. Niin. Mieheni tarvitsisi apua. Miehenne. Niin, professorina te varmaan tietäisitte. Niin tietäisin mitä. Tietäisitte, mikä häntä vaivaa. Hän nimittäin, hän ei koskaan syty. Tarkoitatte, että hän... Niin juuri. Mutta muuten hän on terve kuin pukki. Terve kuin pukki. Pukki. Nykyisten tutkimusteni kannalta tapaus tuntuu kiintoisalta. Pukki ei syty. Ehkä minä tosiaankin voisin olla avuksi. Mielestäni te olette täysin väärässä. Ihmisen on noudatettava mahdollisimman suurta luonnonmukaisuutta. Kuinka te voitte olla toista mieltä siitä? No enhän minä ole millään tavalla toista mieltä. No juurihan te äsken sanoitte. Minä sanoin, että tiede voi auttaa ihmistä. Pillerilläkö? Vaikkapa niilläkin. Mutta jos ihminen käyttää pilleriä, hänestä tulee pilleristi. Sen sijaan luonnon itsensä tarjoamat muut. Iltaa. Sitä ollaan niin kuin naamiaisiin nyt menossa.
Niin, entäs herrat? Kohta. Mistä ne tuollaiset asut ovat oikein löytyneet? Eipä ole ennen sulat noin kaunista strutsia koristaneet, vai mitä mieltä olette, professori? Olen kanssani aivan samaa mieltä. Mihinkä minä jäinkään? Kiitos. Luonnon tarjoamat ravinto, liikunta ja lepo, se on oikea tie. Mutta se on liian hidas, jos sitä jää pureksimaan porkkanaa ja nutustamaan persilliä. Niin moni hyvä tilaisuus saattaa mennä ohi. Sen sijaan pilleri antaa nopean avun. Mihinkä? Tulkaapas tänne näin. Tuohon. Katsokaa nyt. Esimerkiksi tämä pilleri. Mihin tällainen muka auttaa? Se... Mutta miksi ette kokeilisi itse? Periaatteessa minä vastustan tällaista jyrkästi. Siitä vaan rohkeasti pilleri suuhun. Ja tästä kulausvettä päälle. No, tieteen vuoksi. Tieteen vuoksi olen valmis uhrautumaan. Todistaakseni teille, että persilja voittaa pillerin. Heinäni. Anteeksi, mutta tältä puolelta pääsee helpommin. Oi rakkaani. Niin, älkää nyt. Tunnustele sen ryhmyistä ihan on. Nyt laitat sen suusi varovasti, nautiskelemaan. Porkkana on ruokavaliomme perusta. Jos taas jatkaisimme. Toivottavasti te olette muistaneet noudattaa paastoa. Terveelliseen liikuntaan olette saaneet tutustua tänä aamuna. Terve liikunta synnyttää tervettä levon tarvetta. Nukkumisen laiminlyömiseen liittyy useita haitallisia tekijöitä. Jos vaan jatkuvasti pannaan päähuomio muiden toimintojen suorittamiselle, seuraukset voivat olla kohtalokkaat. Pussit turpoavat silmien alla, ihminen väsyy ja näin myös liikunnan tarve jää tyydyttämättä. Eikä ihminen saavuta tarpeellista levon tarvetta. On syntynyt jatkuva noidankehä. Reipas liikunta, esimerkiksi tasatahtinen hiihtäminen maastossa ja runsas lepo, se on fakta, joka on muistettava. No niin, ja nyt siirrymme terveelliseen ravintoon. Aloitetaan vaikka tästä. Tehän tiedätte, mistä on kysymys. Tätä voi pistellä sisänsä niin paljon kuin haluttaa, eikä tarvitse edes pelätä lihovansa. Kurkku kirkastaa kurkun ja raikastaa äänen. Kurkku on perusruokaa. Tohtori Raitismieli. Minun kurkku!